Sunnuntaita taas. Ollaan selvitty hyvin. Kaupallista kassia olisi taas tässä tarjolla. Nyt on taas näitä peruskastikkeita. Päästään herkuttelemaan. Ja iso kaali. Sale Artjärvi 271. Siitä syödään taas monta kertaa. Kinkkumakkaraa. Lisää kinkkumakkaraa. Coleslaw salaattos. Kaksi KPL:ää. Ruispaloja. Kaksi pakettia. Ruispalat. Pistetään ne vielä pakkaseen. Semmonen köyhän miehen kauppakassa. Olihan tässä vielä yksi leipä sieltä autotallista. Sitten ihmiset, mitäs täältä löytyy? Ai, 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 ai. Ai, ai, ihmiset. Ai, ai, kattokaa. Ai, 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 ai. Pistetään vähän lisää kastiketta. Pikkasen. Päästään herkuttelemaan. Ihmiset. Herkuttelemaan. Onhan paska keli tuolla ulkona. Loskapaska räntää tulee. Mutta joo, tällaista täältä taas. Nyt ruvetaan syömään. Näin herkullisiin kuviin.